Voiko olla mies noin hyvän näköinen? Voi poika tuo Teemu Lipponen. Voiko olla mies noin tytön näköinen? Voi poika tuo Teemu Lipponen. Mä halun raiskaa sut. Mä halun viedä sut kotiin. Mä halun paistaa sut ja syödä sut kermavahdon kanssa. Kyllä se lähtee ulos, jos pyydät kauniisti. Se kattoo eka yhden leffan tosi nopeesti. Söpöurheilija poika savuton, kuin kärpäs paperia Teemu teineille on. Mä halun raiskaa sut. Mä halun viedä sut kotiin. Mä halun paistaa sut ja syödä sut kermavahdon kanssa. Voiko olla mies noin hyvän näköinen? Voi poika tuo Teemu Lipponen. Voiko olla mies noin tytön näköinen? Voi poika tuo Teemu Lipponen.